Viidakko kätkee monia tarinoita. Tämä on yksi niistä. Lähti Ahtisaaren Martti mustaan Afrikkaan. Siellä ongelmia oli läjäpäin. Vaihtoi Martti siellä pyssyt retoriikkaan, jonka diplomaatin tausta hälle soi. Silloin pukarit ne päätti tähän kelkkaan mukaan vaan. Eihän tätä herraa vastustella voi. Ja YK:ssakin huomattiin jo koittaa aamun koi. Silloin kaikki ryhtyi kilvan laulamaan. Hän on rauhantekijä, rauhantekijä. Syntyi Namibiaan martteja kuin härmään nienisiä. Hän on rauhantekijä, rauhantekijä. Aikalainen näkijä ja kokija. Indonesiasta kuului kummia, oli sademetsän kansa kärsinyt. Silloin kyselty ei sovun loppusummia, kun Martti pöytään tarjouksensa toi. Palilombok, sumba vasumba, Sumatra, Borneo, Celebes ja Java. On aivan sama missä täällä tapellaan, koska kaikki ryhtyy kohta laulamaan. Hän on rauhantekijä, rauhantekijä. Syntyy Namibiaan martteja kuin härmään niemisiä. Hän on rauhantekijä, rauhantekijä. Aikalainen näkijä ja kokijaa.